vastaa mulle yhteen asian rehellisesti. Vaikka nyt on muutama suonikohju tai muutama liikakilo, niin ei sen intohimon tarvitse mihinkään kadota. Ulla näistä aina motkotti. Sen takia ei voinut kotiin viedä. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Sä et varmaan enää halua, että mä muutan teille. Pidetään tää pannuhomma kuitenkin meidän kahdenvälisenä salaisuutena, Jouko. Nämä tavarat saa vihdoinkin kodin. Siellä ovat joutuneet pölyyntymään pimeässä kellarissa. No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemään. Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ismo, lopeta! Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Perhaan! Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikkuharrastustoiminnasta.